Noniin. Puolitoista minuuttia eteen. 0-0. Alla olija vaan odottelee. Täällä olija koko ajan yrittänyt ohi. Kova peli. Ekki suljettu kaarti. Alkaa Ekki. Noniin Sami. Just noin. Väikke. Toistelee. Ja Sami. Minuutin jäljellä. Töitä. Sitten ohi siitä. Ohi. Mene. On se ylös vaan, Samu. Ja ohi Sami. Aivan. Ohi Sami. Hyvä Jarkko, pisteet tuli. Nyt ohi Sami. Nyt ohi. Hyvä. Kaiva väkisin. Taas lyön suljettu kaarti, ei kai mikään passiivinen merkki. Puoli minuuttia. Sami, ei muuta kuin taas kaarti auki. Eihän se, jos kaveri sulkee sen ja passiivinen, niin pitää tuomarikin nähdä se. Noniin. Ja sieltä näyttää ohi. Ei tuu. 10 sekuntia. Ei oo edes lähellä. Samu sweep. Rykkäse itse ohi Sami. Viippas. Ohi oli jo melkein, missä on etu? Jarkko tulee siitä. Pidä kovaa kiinni se kimura. Eikö ne voitto? En mä nyt oli. Ylös, Samu. Päälle. Samoja kattona, Nani ja Se on Salla makaa ja pitää kaartiin kiinni, niin se on passiivisuutta. Sami on tullut passiivisuutta. Samu 2-0 häviää. Kannattais tuomarit homma uudet silmälasit, kun on noin huurut. Hyvä, just. Hyvä, ja ota se toinen käsi. Vedä tiukalle vaan. Just hyvä. Just noin. Hyvä, ja siihen tulee. Ehkä niin hyvä ote on. Vedä vasemman käden tiukemmalle se. Ei oo Jarkko mitään hätää. Aina sillä säärellä sitä naamasta. Siitä just. Laittaa vaikka vähän painaa. Kolme minuuttia Jarkko ja 2-0 Johan. Anno! Hyvä. Sit ohi vaan. Vähän. 5-0 Jarkko. Joo. Hyvä. 8. 12. Kaksi minuuttia 20 sekuntia aikaa. Aivan. 2 minuuttia Jarkko. Tule. Hyvä. Yhdeksäntoista 0.
Hyvä, siihen tulee. Ainakin ollut pari. Hyvä.